Eli tosiaan veripaltut ja ohraperunakroketit tuli. Miten sun kisa on mennyt tähän asti? Vähän kiirettä puhkaa. Aloitetaan makutuomareista. Me arvostellaan annos ulkonäöllisesti, maullisesti, sopusoinnus ja gastronominen osaaminen. No minkälainen suoritus tai makuelämys tekee tuomariin vaikutuksen? Se, että siellä on tasapainossa, tulee puhtaat maut, löytyy happoa, löytyy makeutta, löytyy suolaisuutta. Moikka, miten sun menee tässä kisassa? Ihan hyvä. Pieniä semmoisia hermostuksellisuuksia ja sellaista on tietysti olemassa. Ja kilpailutilanne on aina kilpailutilanne ja suojakäsineitä esimerkiksi tarkkaillaan. Ja sitten työlaudoissa varsinkin niin kuin sellaisia asioita, että ei tehdä samoja asioita. Esimerkiksi pesemättä työlautaa välissä. Mä oon assarina tälle kilpailijalle just, ja mä autan sitä niinku just tässä, kun se tekee ruokaa. Se on tosi niinku jännää katsoa niinku vierestä just, että mitä nämä muut tekee. Mut kiinnostaisiko ihan keittiömestarin tai kokin hommat joskus? No ihan kokin hommat olisi ihan hyvät.